tämän asian liittyen tulee näissä muissa puheenvuoroissa. Se, että minulla oli otsikkona väkivallan ehkäisytyötä, työ, väkivallan uhrien ja tekijäpalvelujen kehittäminen, mutta kun sitä tarkastelee täältä aluehallintoviraston, eli valtion viranomaisen roolista, niin jäin miettimään, että kuinka yksityiskohtaisesti mä voisin sitä lähteä purkamaan, mutta kun sitten purin sen aika tämmöisiin konkreettisiin ja toivottavasti myös sit selkeisiin osa-alueisiin, tai että mitä mä niin näen, että miten sitä ollaan niin kuin vuosien mittaan koitettu viiä. Ensiksi mä lähdin miettimään sitä väkivallan vähentäminen, että sitä on tehty pitkään, mutta miten sitä on tehty. Sitten mä löysin omista vanhoista kalvoista, en tiedä jostain olen sen itsellekin laittanut, niin näitä kansallisia ohjelmia, mitä on ollut jo 1998 on ollut tuo naisiin kohdistuvan väkivallan osalta ensimmäinen. Ja vähän tuli sellainen tunne, kun tuossa katsoo, että 2000-luvulle kun ollaan siirretty, niin vauhti on kiihtynyt. Eli niitä ohjelmia ja ohjelmia, missä väkivalta on huomioitu, niin on hyvin ollut. Ja vähän erilaisissakin, että sieltä löytyy tasa-arvo-ohjelmasta ja niin muuta rikoksentorjuntaohjelmasta. Mä en tiedä, muistanko mä väärin, mutta sitä mukaan, kun niitä on ohjelmia ollut, niin sitä mukaan se on sieltä valtioviranomaisten ja viranomaisjohtoisuudesta koko ajan enemmän ja enemmän otettu mukaan sitten muita toimijoita, eli sitä elinvoiman elämää, kirkkoa ja nyt tämä on mukana olla vielä näitä järjestöjä, mutta myös yksityisiä kansalaisia, eli se, että ollaan menossa niin sanotusti siihen oikeaan suuntaan, että se ei ole vaan viranomaisten tehtävä, vaan siinä on mukana kaikki osa-alueet. No nämä ohjelmat on ohjelmia, niistä ollaan enemmän tai vähemmän. Huomioidaan sitä ja kukin sen oman viitekehyksensä puitteissa tavallaan. Mutta mitä niitä keinoja sitten on, jotka sisältyy noiden ohjelmien sisälle, niin niitä on varmasti paljon, mutta tässä on semmoinen 7 kohtaa, eli ne linkittyy noihin äskeisiin ohjelmiin, että niistä on löydettävissä ohjelmien otsikoista ja sitten näitä muita. Mutta se, kun katsoo tätä 7 kohan luettelua, niin sehän on kaikkialla yhteiskunnassa se väkivallan ehkäisy. Sehän on meillä kunkin elämään liittyvä, että tuli se sitten työn kautta tai vapaa-ajan kautta. Me kuullaan täällä päihteistä, alkoholi liittyy näihin hyvin moniin. Se liittyy tuonne rikoksiin, mutta se myös mielenterveys ja myös tuonne nuorten syrjäytymiseen. Koulupuolelle tässä on, sosiaali- ja terveydenhuollon puolelle, mutta myös työelämän puolelle. Eli kyllä meillä niin keinoja siihen löytyy, mutta se, että me löydettäisiin myös sitten se yhteinen tahtotila, eli sillä yhteisellä työllä on iso merkitys, yhteistyöllä yleensä ottaa. No sitten jos tullaan tähän meidän yhteenjärjestelmätason, eli aluehallintoviraston rooliin, niin mikä meillä on sitten rooli tässä? Nyt mä en saa käyttää. No nyt. Väkivallan ehkäisyssä. Se on aika lyhyt lause, mutta se sisältää paljon. Eli meillähän on lähinnäisyyden ja perheväkivallan osalta, myös varmasti tulee muille osa-alueille, eli tämän palvelujen saatavuuden ja riittävyyden ja sitten näitä palveluja käyttävien oikeusturvan toteutuminen. Se pitää paljon sisällään ja on vähän tämmöinen byrokraattinenkin lause, mutta lähinnä se tulee täältä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kautta ja sitten ollaan mukana näissä, kun tuossa oli noita ohjelmia, niin näiden erilaisten toimintaohjelmien kautta, mikä kulloinkin on sitten silloin meneillään. Eli viimeisimpiä, missä meillä on ollut, niin on ollut tämä naisiin kohdistuva väkivallan vähentäminen, sitten lapsiin kohdistuva kuritusväkivallan vähentäminen ja sitten näissä kastehankkeen ohjelmissa. Myös ikääntyvien turvallisuusasiassa ollaan oltu mukana. Mutta se, että joka tässä väkivallan ehkäisyssä se isoin ja tavallaan tärkein toimija, niin se on se kunta, eli kunnalla on velvollisuus. Te huomasitte tuolla
avilla olet seuraamatta kunnalla velvollisuus ja kuntayhtymä nykyään, että se ei pelkästään koske kuntia. Eli siellä on tämä palvelujen järjestämisvastuu ja siellä tämä puuttuminen kaikille hallintokunnille. Tavoite on ollut se, että kunnissa olisi näitä koordinaatioryhmiä, joko väkivaltaan yksinomaan liittyviä tai sitten väkivaltaan siellä liitetty näihin muihin työryhmiin. Mutta se, että varsinaisesti väkivallalle omia koordinaatioryhmiä tai vastuuhenkilöitä, niin se välillä on paremmalla jamalla, mutta välillä se on huonommalla. Se ei ole ihan tavoitteellisesti mennyt eteenpäin. Se on iso haaste totta kai. Mutta se, että jos yhdistetään muuhun hyvinvointi- ja terveystyöhön, niin se varmasti onnistuu. Ja se, että se väkivalta tulisi huomioida siellä erilaisissa suunnitelmissa ja strategioissa, mutta myös tässä hyvinvointikertomuksessa, mikä kunnan täytyy tehdä. Eli silloin se tulee mukaan siihen työskentelyyn ja sinne rakenteisiin. No nyt se löytyy. Elikkä mutta sitten järjestöjen antama tuki. Elikkä se kolmas sektori. Niin sieltä löytyy paljon asiantuntemusta siihen lähisuhdeväkivaltaan, mutta väkivaltaan kuin yleensä väkivaltaankin. Ja mä sen enempää lähden tätä järjestöjä avaamaan sitä. Meiltä löytyy toimijoita paljon tältä alueelta. Ei ehkä ihan kattavasti joka puolelta, että siinä on vähän painopisteitä tuolla. Ehkä tänne, voisin sanoa, tänne länsirannikolle painotuttu. Itäpuoli näin vähän heikommalle. Mutta sitten meiltä löytyy paljon hankkeita. Mut niitä en lähde tässä nyt luettelemaan, mutta paljon tehdään sen eteen, että oltaisiin sitten myös kuntatoimijoiden tukana tuolta järjestöpuolelta. Mutta tässä hyvin lyhyesti annetaan näille toimijoille varsinaisesti ääni. Sieltä tulee sitten konkreettisesti, että mitä työtä siellä on jo saatu ja ehkä tulevaisuudessa saadaan sitten vielä
saa sitoa ennakkaisella toiminta käsiä millään muotoa. Että mä oltais sidottu se 4 vuotta tähän turvallisuussuunnitelman sisältöön kaikilta osin. Toimintaympäristö muuttuu koko ajan ja toiminnan täytyy tietysti muuttua sitä mukaan ja tulee olla tämmöistä ketteryyttä toimia joskus nopeasti muuttuvissa olosuhteissa ja rakentaa toimintamallia nopeasti. Kuten nyt vaikka tämä joku tuttu turvapäivän hakijoiden tulva, mitä tässä nyt on ihan muutaman kuukauden ajan sitten Suomeen tullut, ja siinä on huomioon tietysti uusia vaatimuksia, mitä rakentaa myöskin näin ennaltaistuvan toiminnan muotoja suhteessa turvapäivän pidemmän
oma käsitys, ei syvällinen analyysi, mutta käytännön kautta muodostuva käsitys on se, että meillä on tässä muutaman kuukauden aikana ollut muutoin niin yleisen järjestyksen ja turvallisuuden näkökulmasta kohtuullisen rauhallista Suomessa siis suhteessa turvapaikanhakijoiden vyöryyn, mutta pikkuhiljaa alkaa näkymään semmoinen kotoutumisen negatiivinen. Kotoudutaan niin hyvin, että aletaan viihtymään täällä. Ja se tuo tullessaan sitten selviä ilmiöitä yleiselle järjestykselle ja turvallisuudelle. Alkaa nautintoaineet maistumaan ja suomalainen vihreä aletaan noin puoleensa. Ja se aiheuttaa tänä päivänä jo jonkun verran yleiselle järjestykselle ja turvallisuudelle katuelämässä ongelmia. Mutta ei suuressa määrin vielä. Se ei vielä näy kovin paljon. Pikkuhiljaa nostaa päätä. Keskinäisiä tahannuksia on näillä ihmisillä suhteellisen paljon noissa majoitustiloissa ja se rajoittaa poliisille työtä, mutta ennaltaistavan työn näkökulmasta haasteellisen tilanteen. Sitten meille päiville tämän asian ympärillä töitä tekemään. Mutta semmoinen skenaario on se, että tuolla kivoteinen edistämisen pikkuhiljaa tästä kuvatusta tilanteesta pikkuhiljaa kehittyvä uhkien kasvu voi äärimmilleen johtaa sitten näihin mustanonopeutettuihin väkivaltatilanteisiin ja yksittäisten toimijoiden aktiivisuuden nousuun sitten myös tässä ryhmässä ihmisiä. Korostan vain yksittäisellä henkilöllä. Suuri osa on kunnollisia ja hyviä ihmisiä niin muutenkin. Väkivalta ja sen ehkäisy siitä vielä muutama sana näitä läpi tässä yksityiskohtaisesti, kun ensimmäinen tappa huomasin sen, että on kirjoittanut sinä määrin. Ennaltaistavan toiminnan tavoitteet, kukin toimija määrittelee omat, ei tavoitteensa, vaan toimintatapansa ja toimintamallinsa, toimintalinjansa. Tavoitteen täytyy olla yhteen, mitä päämäärää kohti mennään. Olkoon vaikka väkivallan vähentäminen, se yhteinen tavoite, yhteinen teema, jos se on priorisoitu tärkeä. Ja sitten määritellään omat toimintamallit ja koordinoidaan tuota kokonaisuutta. Helposti mennään sen, kun puhutaan ennaltaistavaa toimintaa panostamisesta, niin sen taakse, että esitetään kysymyksiä, millä mittarilla todennetaan tapahtumaan, että jäänyt joku väkivaltarikos esimerkiksi nykyisenä tuottavuuden aikataulussa, kun viranomaisilta edellytetään aina vain tehokkaampaa ja tuottavampaa toimintaa ja tuottavuutta mitataan erilaisilla numeroilla mittareilla, niin tämmöinen ennalta estetty väkivaltarikos, henkirikos, pahoinpitely, kotiväkivaltarikos tai muuta vastaava ei näy missään. Ja sen taakse on helppo kätkeytyä, että ei me tuota ryhdytä kovin tehokkaasti tekemään, kun ei se tuota mitään näyttää aikaiseksi. Ja tämä johdosta itsenäin sillä tavalla, että nimenomaan tässä tilanteessa, kun viranomaisten resurssit on vähenemässä, niin se kolmannen sektorin rooli tietysti korostuu tässä kuinka monen potenssiin korostuu, mutta nousee arvaamattomaan aivan ehdottomasti ja yhteistyön merkitys siinä suhteessa korostuu. Muutama tilaisen kuva tähän loppuun. Lopetan, että saadaan tuomaan tätä aikataulutiikan hiukan tässä kiinni sitten, niin tilastotietoja, mitä näyttää Oulun poliisilaitoksen alueella, niin 38 kuntaa vanha Oulun näin, kun ylempi käppyrä punainen viiva siellä ja sitten tuo sininen on pelkästään Oulun kaupungin alueen tilastot. Meillä on tilanne, kun meillä on 38 kuntaa, Oulun kaupunki on niistä yksi, niin puolet käytännössä
nämä lapset, alle 15-vuotiaat pahoinpitelyiden asiaministeriölle uhreina. Tämä on kasvuun aika merkittävä luvut.